Kahno ehto möllykkätä sinullekin. Kyllä tää hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Minäkin muistan siinä 80-luvun loppupuolella, kun se nousi 3 markkaa ylite se bensan hinta, niin silloin moni lopetti autolla ajamisen, kun ei ole varroa. Niin nytkin se on jo 5 markkoakin suottaa olla bensa, niin kyllä kyllä on hirvittää oikein. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla autolla, kun on niin hirveän kallista? Joo, nähdään tuosta. Morjes!
Vivi tu.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ay, ay, ay.